kiihdyttäjä sinne alle ja nyt vielä kolmas, mutta koko ajan koitetaan pysyä siellä myöskin kahdella pyörällä. Se on kuin hampurilainen konservantua muodostelma pihviä siellä. Näin kyllä kolmella puolella. Three cars together. Silloin se voisi olla kyllä kohtalokasta näille auton kyljellä matkustaville esiintyjille. Ensimmäisessä autossa on siellä Simon, toisessa Jane ja kolmannessa kyljellä Robert. Siellä autot, mutta jos tuossa renki, niin siellä auto täytyy nopeasti siirtää 4 pyörälle. Silloin tulisi todella miehillä kiinni hyvä hypätä kauas sivuun, että ei jäisi alle. Very good. Ja näin siellä Daniel, Ice ja Robert. Näin tuotiin esille myöskin tämä noin 700 000 markkaa maksava BMW Z3M-mallinen kabriolet urheiluauto, 6-sylinterinen, 2-paikkainen tykki, 321 hevosvoimaa tarkalleen. Tämä auto on ollut mukana filmauksissa Saksassa. Mitä? Ja autosanavo, se tulee todellakin kuljettajan terveyden vaaralliseksi, jos siellä auto kaatuu pyörälle. Tai jos se kaatuu noin ylipäätään, niin kyllä se tulee myöskin tälle omistajalle hyvin kalliiksi. Nyt teillä on tilaisuus. Tällä auto on kahden pyörän jossa sillä on erittäin vaikea ajaa kahdella pyörällä, koska akseliväli on niin valtavan lyhyt. Siinä on todellakin tehtävä työtä paljon enemmän kuin niissä pitkäisissä teemareissa, mutta minä uskon, että tämä on sellaista. Kalliit on näitten poikien lelut. Näitten poikien lelut. Ja näin siellä hienosti David Glass ja BMW Z3M urheiluauto. David Glass! Kurka tykkää noin kyytistä sehän. Joo. Akaluukkuun ei sentään, vaan sinne kyytiin. Ja Daniel herrasmiehen laittaa myöskin kymmenen hänelle päähän. Ja täytystä karusellikyytiä siellä annetaan. Ja näin rampille ja kahdelle pyörälle. Todella harvinainen tapa matkustaa autolla, mutta ei todellakaan suositella yleisölle teille. Siellä yhdellä kädellä ajelee David, tervehtii yleisöä ja antaanpa aplodit tälle neidolle, joka sinne kyytiin on uskaltautunut. Kaksi BMW Z3-autoa ja näin tullaan suorittamaan taitoajo numeron sarja, joka kantaa nimikettä River Spins. 6-sylinteriset Bemarit, todellakin tykit, myöskin Ramona, Alice ja Tanja, jotka tarjoavat teille kioskituotteita samalla kun siellä seuraatte ohjelmaa. Siellä myydään popcornia, juomia. Ja nyt lähdetään matkaan! Ja sieltä käydään popcornit maksaa 10. Okei, pois altaan. Siellä tullaan uudelleen.
Raimo Levyinen. Yes. Nyt mennään aivan peräkkäin ja 2 autoa samanaikaisesti siellä kääntyy. Pakilla matkaan aivan puskurissa kiinni ja sieltä todella lähellä, mutta siitä ei lasketa. Kosketta ei kuitenkaan saa samaa vielä kerran uudelleen. Noin. Hyvät naiset ja herrat, taitoajajat.